Hei, mä oon Kekäläisen Tarja, tulen yrityksestä Darja K. Ja Darja K tarjoaa yritysten kehittämispalveluita, asiantuntijapalveluita. Ja kohderyhmänä minulla on yrityksessäni aloittavat yrittäjät, yrittäjyyttä suunnittelevat ja toimivat yritykset yrityksen alkuvaiheessa ja eri kehittämisvaiheessa. Ja Tarja on ollut mun yrityksenä mukana tässä broker-koulutuksessa ja nyt on tarkoitus muutamalla kysymyksellä vähän valottaa Tarjan näkemyksiä tästä koulutuksesta ja minun onnistumisesta tässä. Me ollaan tavattu 2 kertaa. Me on puhuttu aikaisemminkin, mutta miten sä näet tämän tyyppisen broker-työskentelyn yrittäjän kanssa ja sen vaatiman tapaamiset ja intensiteetin noin yleensä? Ensinnäkin mun mielestä tämmöinen on erittäin hyvä. Et itse on gradussa tutkin ohjauksen ja neuvonnan merkitystä Kuolemanlaaksossa oleville yrityksille. Ja toinen asia, kirjoitan e-kirjaa, jossa myös tästä puhun erittäin paljon. Eli yrityksen ei pitäisi jäädä yksin, vaan pitäisi löytää niin kuin mentoreita ja ohjaajia, joiden kanssa käydä läpi asioita. Koska kun yksinään vaan pyörittelee niitä ongelmia tai pohtii jotain asiaa, niin sille ei löydä niin monisärmäistä vastausta ja ratkaisua kuin yhdessä jonkun toisen kanssa. Eli broker-toiminta kyllä on minun mielestä hyvin järkevää ja fiksua. Mutta tapaamiset, jos jatkan siitä vielä, niin se vaatii aikamoisen intensiteetin, että niin kuin ensinnäkin alussa menee aikaa siihen, että oppii tuntemaan sen yrittäjän ja yrityksen ja sen yrityksen toimintaperiaatteet ja kaikki tällaiset, jonka jälkeen pystyy lähtemään ajattelemaan ihan oikeasti intensiivistä kehittämistä. Eli alussa varmaan 2 viikon välein pitäisi muutaman kuukauden ajan tavata ja sen jälkeen vähintään kerran kuukaudessa, minun mielestä. Kuka muu voi olla yrittäjän paras kaveri kuin brokeri? Jaa, parhaita kavereita tietysti on tosi paljon että ensimmäisenä tietysti tulee mulle ainakin mieleen asiakkaat, mutta ohjausta ja neuvontaahan saadaan kirjanpitäjiltä, erilaisilta järjestöiltä, erilaisilta sidosryhmiltä ja verkostoilta. Mutta sitten taas mä näkisin sen brokerin roolin ehkä vähän läheisempänä, että siellä on semmoinen yritysystävä, jonka kanssa voi puhua sitten vähän sellaisistakin asioista, joita ei ehkä halua muiden ystävien tai muiden sidosryhmien kanssa jakaa. No millaisia ominaisuuksia sinä brokerilta odottaisit, jotta sinä uskaltaisit luottaa ja kertoa yrityksestä? No tietysti se luottamus on sellainen, että minusta brokerinkin toiminnassa kannattaa tehdä se opettaen yrittäjät luottamaan kirjalliseen sopimukseen, jossa sitten sovitaan ne reunaehdot ja salassapidot ja kaikki tällaiset lähdetään rakentamaan sitä luottamusta yhdessä. Eihän se sormia napsauttamalla tule, eli minä luotan omaan intuitioni ihmisten kanssa toimiessa. Joskus se osuu kohdalleen, joskus ei, mutta niitä riskejäkin on otettava. Yrittäjän kannattaa olla luottavainen silloin, kun asia on hyvä ja broker tulee yhteisöstä, joka on arvostettu ja tunnustettu yhteisö, niin kyllä mä siinä lähtisin siihen luottamuksen pohjaan. Me ollaan tavattu 2 kertaa. Mitä sun mielestä, mitä sä sait yrityksellesi niistä 2 kerrasta? No kyllähän mä sain niin kuin uusia ajatuksia, että niin kuin ainahan se, kun voi peilata toisen kanssa niin kuin omia toimintojaan ja omia ideoitaan ja näin, niin ainahan se tuottaa. Tietysti se ei tuota niin syvällistä, että sit se jää itselle kaikki niin kuin mietittäväksi ja se jatkoo kehittäminen, jossa ehkä tarvitsisi just sitä peiliä lisääkin, niin sitä ei tapahtunut. Mutta tuli niin kuin paljon asioita, jotka piti niin kuin itsekin miettiä, että joo, että olen ajatellut sen näin, mutta tuli esille, että sitä kannattaisikin miettiä toiseltakin kulmalta. Eli siinähän mä näen just sen mentorin tai brokerin tai mikä se onkin sitten, niin sen arvon. Eli siellä voi peilata niitä omia ajatuksia ja tietysti kun tulee ideoita, niin niitä joutuu itse omaan yritykseen tekemään yrityksen näköisiksi. Mutta aina sieltä jotakin uutta tulee, kun asioista keskustellaan. Osaatko sanoa yhtään konkreettista asiaa tästä meidän
yhteistyöstä, mikä olisi niin kuin jollain tavalla herättänyt oman yrityksen suhteen jotakin asiaa miettimään? No verkkosivujen sisällöstä puhuttiin paljon tässä toisella tapaamisella ja sen jälkeen minäkin kävin sitten katsomassa siellä itse, että jos broker ei sieltä verkkosivuilta löydä jotakin tiettyä asiaa, niin miksi asiakkaat löytäisi? Eli läksin niin kuin miettimään yhä enemmän ja enemmän sitä viestiä, mitä verkkosivuilla kerrotaan, että sieltä löytyy oikeita sieltä. Mm. No millä keinoin broker voi päästä lähelle yrittäjää ja päästä sinne sisälle niihin yrityksen salattuihinkin asioihin? Mikä on ne brokerin työvälineet, joilla hän voi sinne päästä? No tietysti broker itse, oma persoonallisuus on varmaan se yksi tärkeimmistä. Ja tietysti osaaminen siellä taustalla. Eli osaamisen kauttahan se tulee se luottamus. Ja sitten se semmoinen yhdessä tekeminen, eli senkin vuoksi niitä tapaamisia pitää olla enemmän kuin silloin tällöin, että muutenhan ei pysty syntymäänkään sellaista luottamusta, jos nähdään vaan niin kuin satunnaisesti. Eli senkin tautta se alkutapaamiset täytyy olla vähän useammin, että siellä sitten luodaan se yhteistyö. Ja onhan se tietysti myöskin kemiakysymys, että kaikki brokerit ei tule kaikkien asiakkaiden kanssa toimeen ja kaikki asiakkaat ei tule sitten taas brokereiden kanssa. Mä pidän hyvänä sitä, että brokerilla on tämä verkosto, että se tuo niinku semmoista lisäarvoa, koska eihän kukaan voi olla yhden tai kaikkien osa-alueiden asiantuntija. Sitä verkoston kautta pystyy sitten rakentamaan sitä lisäohjausta ja neuvontaa. No pikkusen tässä sivussa olet seurannut tätä koulutustakin. Niin mikä sun mielestä tämän tyyppisen koulutuksen kaikkein tärkein pointti on, tai se tärkein asia, johon pitäisi ehkä panostaa enemmän? Jaa. Onko se nimenomaan se yrittäjän kanssa työskentely? Se on ehkä se semmoinen prosessimaisuus, että niin kun, ehkä se on sitä prosessityöskentelyä kuitenkin. Eli että lähdetään niin kun erityyppisiä projekteja yrittäjien kanssa viemään eteenpäin. Tehdään semmoista pitkäjänteistä työtä. Mä en tiedä, ehkä te siellä koulutuksessa olette saaneet semmoisia työvälineitä, millä tehdä niitä ohjauksia, mistä löytää tietoa. Ehkä sellaiseen, koska mä muuten pidän sitä niin kauhean semmoisena persoona-asiana, sitä, että oletko sinä hyvä ohjaaja vai et. Mä en usko siihen, että okei, voi oppia jollakin tavalla, mutta olisiko niin kuin hyvä sanoa, että siinä ohjauksessa pitää olla sydän mukana ja se aito tunne siitä, niin kuin, että haluaa auttaa sitä yrittäjää siinä yrittäjän arjessa. Ja se halu auttaa on ehkä se isoin asia. En tiedä, voiko sitä koulutuksella olla. Se tahto on tai ei. Eli oletko sitä mieltä, että ihan kaikista ei voi kouluttamalla tulla broker? Olen kyllä sitä mieltä. Että kaikilla ei vaan. Ja mä uskon, että ne, joilla ei sellaista ole haluakaan, niin tuskin he edes hakeutuvat sellaiseen työhön. Näin ajattelisin. No nyt jos tämän kysymyslistan kanssa etenee, niin pakko kysyä semmoinen kysymys, että mitä hyvää minussa brokerina on, joko sinun kannalta tai noin yleensä, ja taas mitä kehittämiskohteita löydät? Eikä minusta sinussa ja sitten tämä oli tämä Päivi täällä toisen kerran, niin te olitte hyvä parivaljakko. Eli yhdessä niin sä teet hyviä kysymyksiä. Siitä mä tykkään. Sä pistät mut miettimään ja se on tärkeää. Ja tietysti ensimmäisenä aina tulee siellä miettimisessä monestikin se puolustuskannalle laitto, että mutta kun minä olen ajatellut tämän näin. Mutta sitten kuitenkin se, vaikka mä sanoisin niin mulla jää taustalle kytemään se sun kysymys. Ja mä sitä työstän myöhemmin. Ja tässäkin tulee taas se ohjauksen jatkuvuus. Eli että eihän yhdellä kertaa kukaan voi omaksua kaikkia, eikä lähde suoraan viemään niitä eteenpäin ja omaan yritykseen, vaan se vaatii sitä toistoa. Ja kun sä kysyt, niin sä kysyt sillä tavalla kehittäen ja kehittävällä otteella. Ja siitä mä tykkään. Mä tykkään siitä sun tavasta niin kuin tavallaan myös kyseenalaistaa asioita. No sitten vielä sanoa joku kehittämisen paikka tai kehittämisasia,
johon kehottaisit minua kiinnittämään huomiota? Itseluottamusta, sulla on paljon tietoa, jota sä voit antaa yrittäjille ja sä osaat, luotat vaan itteesi. Sitten vielä semmoinen kysymys, mitä kun tässä meidän koulutuksessa on käynyt yrittäjiä, niin oli tämä puolustuskanta-asia. Niin onko niin, että se yrittäjä siitä huolimatta, niin se miettii, että se kuuntelee ja se miettii, vaikka se reaktio olisi vähän semmoinen puolustautua? Kyllä, jos niin kuin yrittäjä on aidosti mukana ja aidosti haluaa kehittää yritystään, niin sehän imee kaiken sieltä ympäristöstä. Ja just jos joku antaa niin kuin ajatuksia, niin vaikka siihen tuleekin se puolustuskanta, mutta siitä jää jotakin kytemään ajatuksiin. Ja jos ei muuten, niin sitten lähdetään ainakin todistamaan, että se oli väärässä. Jos ei sieltä muuta tule, niin että se sanoja on väärässä. Että ainakin sellainen tulee mieleen ensimmäisenä, että mihin olen itsekin törmännyt. Että mä kävin läpi tätä vielä ja katon nyt, että tästä nämä on näin ja näin ja näin. Eli silloinhan se on aiheuttanut jotakin reaktiota siihen ja sitä asiaa on tarkasteltu. Se, että se on todettu, että se entinen on hyvä, se voi olla hyvä. Mutta ehkä sinne on kylvetty sitten se pieni siemen siitä, että asiat voi kehittyä. Kyllä mä uskon siihen. Hyvä. Kiitos.